No niin. Sieltähän minä olen nyt kylältä tulossa ja siinä kävin tosiaan työhommat nyt sopimassa ja maanantaina tosiaan alkaa sitten uudet hommat. Ja nämähän ei liity sitten kiinteistöhuoltopuolelle mitenkään, että nyt on ihan eri alan työtä. Mielenkiintoinen, vaatii opettelua kyllä alussa, mutta ja palaakka on parempi kuin kiinteistöhuoltopuolella. Itse asiassa jos miettii, minä tuossa talvellakin mietin, niin kiinteistöhuoltopuolella on suoraan sanoen paskapalaakka. Tässä työssä on nyt, mihinkä minä menen, niin huomattavasti parempi palaakka jo, että aloituspalaakka jos miettii. Hyvää iltaa, arvon YouTube-väki. No mitä sanoo Bruno, sinä oot YouTubessa jo 3 vuotta, on ihmiset sinutkin jo tiennyt. No sinne se Bruno nyt lähti. On sille Brunollekin, kuule, tuossa 3 vuoden aikana massaa tullut. On tullut massamies. Bruno on massamies nykyään. Vielä on. Tanskan dokki on jo tuo turbo, niin se on korkeampi joku tahva. Se melkein Brunon korkku. Bruno on 63, säkää 63. Siinä on kissa. Kissakkihan on aloittanut jo hiirien pyydystämisen. Aina tuohon terassille vittu niitä hiiriä. Yksi päivä ihminen, että kun turpalla hiiri suusamista, mitä vittua. Tämä Rambo niitä. Toinen kissa on siis, toinen vittu enemmän sisällä ja tämä on aina ulkona. Tämä on poika ja tyttökissa on aina sisällä. Tämä aina saalistaa täällä. Ja ne tullut lokoerille, niin kasat toimme. Rambo! Rambo, ei saa sinne katsoa, kun siinä on kissoja, kun linnun mökki on siinä. Pitää nostaa varmaan ylemmästä talvella. Jaha, se olisi kohta tuossa nurmen leikkuuta. Monestikohan tuo joottuu vielä leikkuun? Heittäkääpä arvio, niin katsotaan mennäkö se oikein. Monestiko joottuu nurmen vielä vetäisemmään? Ha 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 ha! Oi! Mitä koirat? Mitä kuuluu? Silläkö se tahvo juopi tuota limunaatia? Limunaatia juopi! Täällä on puukkokki puussa valaaminen, jos tullaan Rosmojan rannasta, niin voi lyödä tuosta niin suoraan tästä ottaa vastaan ja haavoita sitten tuonne jonnekin. Joo! Eikä tässä tämän kummosempia. Huomenna pitää vielä käydä työsopimuksia kirjoittelemassa ja vähän semmosia. Ja käydä vielä sillä työpaikalla ja tuota. Maanantaina se sitten virallisesti alkaa.